Kellokortti.fi on tehokas ja nykyaikainen ratkaisu työajan seurantaan kaikille toimialoille. Palvelun leimauslaite on tehokkain tapa leimata työaikaa. Kun laite on asennettu sopivaan paikkaan, leimaus muistetaan tehdä ja voidaan varmistua työajan alkamisesta. Kännykkäleimaus sopii liikkuvalle työvoimalle ja pienille työpaikoille tai työmaille. Kellokortti.fi mobiili toimii kaikissa älypuhelimissa ja on erittäin helppo ja nopea käyttää. Kellokorttipalvelun ytimenä toimii työaikakalenteri. Se tarjoaa visuaalisen tavan hallita työaikaa. Sama selkeä näkymä toimii työkaluna sekä peruskäyttäjille, hyväksyjille että pääkäyttäjille. Kalenteria osaavat käyttää kaikki. Raportointi on myös tärkeä osa työajan seurantaa. Eri tavoin kerätyn tiedon saa helposti raporteille. Kaikki raportit voi tulostaa ja niistä voi tehdä PDF- tai Excel-tiedostoja tarpeen mukaan. Kellokortti.fi toimii pilvessä. Sitä voi käyttää mistä ja milloin tahansa. Myös kaikki ylläpitotyöt hoituvat helposti nettiselaimella. Voit perustaa uudet käyttäjät ja seurantakohteet muutamalla klikkauksella. Voit kokeilla palvelua maksutta kuukauden ajan. Tilaa vaikka heti.